Hyvää huomenta. Tästä on vähän järjestelyä. Mä en halua seistä minkään pöydän takana, vaan mä haluan olla vähän lähempänä yleisöä. Kuuluuhan tämä nyt mikrofonin kautta kaikille. Hyvä, selvä. Tästä on hyvä jatkaa oikeastaan näiden puheenvuorojen jälkeen, mitä tässä on nyt ollut. Hyvää johdattelua siihen, että meillä ollaan menossa hyvään suuntaan, erittäin hyvää työtä tehty ja sille pohjalle on hyvä rakentaa. Mutta tosiaan kun sote-uudistus on tuossa teemana, mistä mä aion puhua, niin voisi sanoa, että me ollaan nyt jollain tavalla ehkä vähän sellaisessa käännekohdassa. Meillä on kaikki mahdollisuudet, me voidaan päästä edelleenkin hyvään kehitykseen, hyvään suuntaan. Mutta tässä on aika paljon myös kysymysmerkkejä siitä, että miten tämä uudistus toteutetaan ja että me turvataan se, mitä me ollaan tähän asti tehty, että pystytään jatkamaan sitä edelleenkin hyvään suuntaan. Eli mahdollisuuksia on, mutta meillä on paljon tehtävää. Ja mä uskon, että tämä sali, te täällä kaikki olette juuri niitä, jotka pystyy turvaamaan sen, että me saadaan se muutos toteutettua hyvällä, järkevällä tavalla. No. Ihan muutama peruskuva ensin siitä, että mitä sote-uudistus on. Tämä on tämä ihan perussetti, mikä joka paikassa tuodaan esille, joka varmaan useille teille tuttu. Eli lähtökohdan se, että mitä tässä yritetään saada aikaan. Yritetään saada aikaan integroitu hyvä palvelukokonaisuus, tuoda valinnanvapautta, tuoda kilpailu ja monipuolista palvelutuotantoa ja toisaalta sitten saada myös tuo rahoitusuudistus, eli kustannussäästöjä aikaan. Ja kaikki niin, että se lähtee sieltä palvelujen käyttäjän näkökulmasta. Tähän toiseen vasempaan reunaan on kirjattu sitten se, että mitä ne tavoitteet on. Eli kaikilla tällä uudistuksella pyritään myös siihen, että väestöryhmien väliset erot kapenisivat. Ja kun katsoo tätä kokonaisuutta, niin tässä, jollei hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen on hyvin toteutettu, niin eihän näitä voida saavuttaa, vaan se on näkökulma, joka pitää saada tänne hyvinkin moneen kohtaan sisäänrakennettua. Ja todella silloin hyvinvointijohtaminen, joka nyt on tavallaan se, mitä tällä hyvinvoinnin ja terveystymisen lainsäädäntöpohjalla pyritään turvaamaan, on yksi hyvin tärkeä keino. No. Nyt vaihtui jo. Okei. Okay. Eli siellä on parempikin vaihtoehto. Kiitos. No missä ollaan tällä hetkellä? Teistä monet on jo varmaan päässeet tutkimaan sitä lakipakettia, joka lähti lausuntokierrokselle tuossa syyskuun puolella. Eli 800 sivua tiivistä tekstiä siitä, että mitä sote- ja maakuntauudistus nyt käytännössä tulee olemaan. Tuossa on se lakiluettelo, mitä kaikkea siellä on kommentoitavana. Määräaikahan on 9.11. ja itse rohkaisen teitä kaikkia tarttumaan siihen pakettiin ja antamaan kommentteja siitä nimenomaan hyvän ja terveellistymisen näkökulmasta. Se 800 sivua on paljon, mutta kyllä ne löytyy ne pykälät sieltä suht helposti. Käy läpi niitä pykäliä, mitkä nimenomaan koskee tätä kokonaisuutta. Siellä on paljon asioita, jotka voi turvata hyvin meille tämän tulevaisuuden. On paljon asioita, joita sieltä voitaisiin vielä parantaakin, ja tietenkin siitä toivotaan teiltä kommentteja. Tämä nyt ei suostu. No, nyt. Ihan muistutuksena vaan se, että minkälainen tämä rakenne nyt on. Eli minkälaisen kokonaisuuden sisään hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen ja se hyvinvointijohtaminen tulee sijoittumaan. Eli nämähän on ne päätökset, joiden pohjalta lakipaketti, koko tämä kokonaisuus on valmisteltu. Ja useimmille varmaan ihan tuttuja, mutta vähän muistutuksena. Eli mikä on se tilanne, mihin huoneen 19 alussa nyt ollaan sijoittumassa. Eli tuossa näkyy tuossa kuvassa nyt ne 18 maakuntaa, eli 18, ei 20, niin kuin meillä on sairaanhoitopiirejä tällä hetkellä. Ja mustina pilkkuina näkyy sitten vielä nämä yhteistyöalueet, joiden sisällä tai joihin kuuluvat maakunnat yhdessä lähtevät tekemään sitten yhteistyötä, sopivat siitä. Ja kunnille jää oma roolinsa, tässä on listat siitä, mitä kaikkea sinne jää, ja erityisesti hyvän ja terveydenhoitoon on nostettu erikseen sinne esille. Mutta jos katsoo tätä listaa, mitä maakuntien tehtäviin tulee, niin siellä on paljon muutakin kuin sote-palveluja, mikä on tietenkin myös mahdollisuus. Eli siellä voidaan myös tällaista poikkihallinnollista toimintaa hyvin viedä eteenpäin. Mutta suuri haastehan on nimenomaan juuri se, että tässä nyt sote-palvelut tulee maakunnan tehtäviksi, niin kuin tuossa avauspuheenvuorossakin tuotiin esille. Sote-palvelut mukaan lukien myös ne ehkäisevät palvelut ovat jatkossa maakunnan tehtäviä. Se, mikä mä haluaisin nostaa erityisesti tästä esille, että tuolla ylhäällä on tuo laatikko valtio.
se on sellainen, mikä tulee muuttumaan aika lailla, että meille tulee valtion ohjausta kyllä tähän uuteen järjestelmään tuon lakiesityksen pohjalta aika paljon enemmän kuin mitä on tällä hetkellä. Eli myös se rooli tulee muuttumaan. Täällä joku haluaa kysyä jotakin vielä. Ole hyvä. Kyseisen maakuntalaatikkoa, että onko siitä tietoisesti jätetty tämä hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen niin sanoina pois? Vai onko se vahvuussa jäänyt? Se on tarkoituksessa tiiviisti asetettu nämä asiat, mitä siinä on, koska maakuntalakiinhan on kirjattu yli 20 tehtävää maakunnalle. Eli tähän on nyt tiivistetty ainoastaan vaan se, että mitä kaikkea siihen kuuluu. Ja tässä nyt on tulkittu niin, että sosiaali- ja terveydenhuoltoon kuuluu myös hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen. Mutta maakuntalakiin se on kirjattu hyvin paljon monisanaisemmin ja eri tavalla auki. Se on omana kohtanaan siellä maakuntalaissa. Niin. Mä otin mukaan tähän tällaisen kuvan siitä, että mikä meillä on tällä hetkellä lainsäädäntötilanne. Ihan muistuttaakseni siitä, että eihän meillä lähdetä tyhjästä. Et meillähän on olemassa jo tällä hetkellä hyvinkin paljon lainsäädäntöä ja erityisesti sieltä kuntien näkökulmasta. Voisi sanoa, että tässä me ollaan monella tavalla edelläkävijöitä ja tässä ollaan monella tavalla myös hyvällä pohjalla. Tähän voidaan rakentaa se uusi sote-uudistuskin hyvin vahvasti. Eli meillähän on perustuslakiin on kirjattu velvoitteet. Meillä on kuntalaki, jota uudistettiin, on vielä hieman laajemmin kuin aikaisemmin kirjattu nämä kuntien tehtävät hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen alueella. Ja tavallaan siihen pohjautuu hyvin paljon myös sekin, mitä meillä terveydenhuolto- ja sosiaalihuoltolain pohjalta nyt käytännössä toteutetaan. Eli terveydenhuoltolaki on vuodelta 2010 ja sosiaalihuoltolakikin jo jonkun aikaa ollut voimassa ja kaikki erityislainsäädäntö. Eli tavallaan muistutus siitä, että meillä on olemassa pohja. Me ei olla nyt tekemässä mitään uutta. Ja niin kuin täälläkin kuultiin juuri siitä, että meillä on hyviä esimerkkejä siitä, että miten tätä käytännössä on toteutettu. No miten se nyt asiat on tuolla lakipaketissa, joka nyt on lausuntokierroksessa, miten ne on kirjattu sinne? Ensin kunnan tehtävät. Se on siellä sosiaali- ja terveydenhuollon järjestämislain 7 pykälässä. Jos nyt katsotte tuota listaa, niin kaikki te, jotka teette jo hyvinvoinnin ja terveydenhuollon kunnassa, niin eihän tässä ole mitään uutta teille. Nämähän on juuri ne samat asiat, jotka on terveydenhuoltolakiin kirjattu, jotka on nykyiset velvoitteet. Me tullaan siirtämään terveydenhuoltolaista ja sosiaalihuoltolaista lähestulkoon samalla hieman pienen sanamuodoin muutettuna niin tuohon järjestämislakiin. Eli lista, joka nyt esimerkiksi tuossa Salon kohdalta käytiin läpi, että mitä Salossa tehdään. Siellä tehdään juuri näitä asioita, mitkä terveydenhuoltolakiin on aikanaan kirjattu ja jotka nyt tulee sitten tosiaan tuohon uuteen sosiaali- ja terveydenhuollon järjestämislakiin. Eli käytännössä tilanne on se, että siis mikäänhän ei muutu, eikö niin? Mutta kaikki muuttuu itse asiassa aika paljon. Ja juuri se asia, mikä tässä avauspuheenvuorossakin tuli hyvin esille, että kun tilanne muuttuu siltä osin, että se sosiaali- ja terveydenhuollon henkilöstö siirtyy maakunnan palvelukseen, niin tavalla tai toisella täytyy turvata, että siellä edelleenkin on se kaikki sama asiantuntemus siellä kunnan toiminnassa käytettävissä kuin mitä tällä hetkellä. Eli tehtävät säilyy, mutta täytyy miettiä, millä tavalla asiat organisoidaan. Tässä on sitten ihan kuvana, tämä on monelle tuttu, tätä on käytetty jo yhtä pitkään kuin meillä on ollut terveydenhuoltolakikin. Eli tässä on ne samat asiat, jotka oli tuossa äskeisessä kuvassa suurin piirtein. Eli mitä ne on ne tehtävät, jotka kunnalla on tällä hetkellä jo lakisääteisenä. Osa näistä laatikoista ei ole lakiin kirjattuja, mutta on kuitenkin tarkoituksenmukaiseksi ja tärkeäksi todettu tässä kokonaisuudessa. Ja jälleen kerran hyvä esimerkki tuosta Salosta äsken. Eli kaikki nämä laatikot siellä tarvitaan, jotta tämä hyvinvointijohtaminen toimii kunnolla. Eli että vaikka näitä kaikkia asioita ei ole lakiin kirjattu, niin siitä huolimatta on välttämätöntä, että ne on olemassa, jotta pystytään kunnolla toteuttamaan. En käy sen tarkemmin läpi. Mä luulen, että teillä on enemmän ehkä keskenään jaettavaa siinä, että millä tavalla näitä käytännössä toteutetaan. No sitten tulevat maakunnat. Mitä maakuntien tehtävät sitten tuolla lakiesitykseen kirjattuna tulevat olemaan? Siinä on osittain, jos katsotte tuota listaa, niin samoja asioita, jotka nyt tällä hetkellä on kirjattu terveydenhuoltolaissa sairaanhoitopiirin tehtäväksi. Et meillähän on ollut nytkin jo terveydenhuoltolaissa 36 pykälässä kirjattu sairaanhoitopiireille joitakin tehtäviä, ja niitähän hyvin toteuttavat useimmat perusterveydenhuollon yksiköt siellä tai sitten omana kokonaisuutena hyvän ja terveyden edistämisen asioita hoitavat asiantuntijat. Lakiin
uuteen järjestämislakiin on 8 pykälään kirjattu samaan tapaan kuin kunnankin velvoitteeksi se, että päätösten vaikutuksia tulee arvioida ennalta. Toisaalta myös tulee ottaa huomioon siellä toimenpiteiden tavoitteiden kirjauksissa myös hyvinvoinnin ja terveysnäkökulmat ja määritellä myös ne vastuutahot. Eli tavallaan myös sinne samantyyppisiä tavoitteita tai kirjauksia kuin mitä kuntiin. Ja sitten se, mikä on uutena. Lakiin on tulossa tuo alueellinen hyvinvointikertomus. Meillähän on nyt itse asiassa jo hyvin suuri osa sairaanhoitopiireistä tai avien tai maakuntaliittojen alueesta valmistelu alueellisen hyvinvointikertomuksen. Sitä työtä on tehty jo itse asiassa aika pitkään ja näyttää siltä, että työ on aikamoisella innolla menossa eteenpäin. Eli hyvää työtä ollaan tekemässä ilman, että se on ollut mikään velvoite. Että se on havaittu hyväksi tavaksi toimia alueella yhdessä. Ja nyt, niin kuin meillä aikaisemminkin lainsäädännön valmistelussa, lähdetään usein siitä, että katsotaan, että mikä on hyväksi havaittu enemmistössä kunnissa tai alueista, niin se on ehkä hyvä laittaa velvoitteeksi niin, että kaikkien on hyvä sitä toteuttaa. Näin tehtiin aikanaan terveydenhuoltolain osalta. Ja nyt tuo alueellinen hyvinvointikertomus on tosiaan nyt kirjattu myös tuohon lakiesitykseen. Se, mikä tässä listassa 8 pykälän alla on ehkä kaikkein olennaisin, miten se käytännössä toteutetaan, on tuo yhteistyö alueen, kuntien kanssa ja asiantuntijatuki, jota maakunnan tulee tarjota sinne. Se on oikeastaan se, mikä tässä on nyt ydin, että saadaan tämä kokonaisuus toimimaan hyvin. Ja sitten ehkä vähän itsestään selvänä nämä 2 seuraavaa kokonaisuutta, en käy niitä edes sen tarkemmin läpi. Maakunta ilman muuta huolehtii ehkäisevistä sosiaali- ja terveyspalveluista ja toisaalta myös sisällyttää sinne niin sanottuun korjaavaan toimintaan hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen osana sitä potilashoitoa. No sitten tuossa kuvassa jo näkyy se, että maakunnilla on myös muita tehtäviä. Mä en käy tätä sen tarkemmin läpi, mutta tässä on myös mahdollisuuksia siihen poikkihallinnollisen yhteistyön tekemiseen. Eli kun tulevan maakunnan tehtäviin kuuluu muun muassa työllisyyteen ja kotouttamiseen liittyviä asioita, niin siellä ilman muuta tarvitaan myös yhteistyötä hyvinkin laajasti. Voisi sanoa, että ne on jollain tavalla ehkä haasteellisimpia alueita, tällaisia yhdyspinta- tai rajapintapalveluja, millä näistä nyt halutaankin puhua, niin miten löydetään ne yhteiset toimintakäytännöt ja yhteistyökuviot. Eli tässä on maakuntatoimijana, mutta näillä alueilla kaikissa melkein on myös kunta tulevaisuudessa ja muita toimijoita. Eli poikkihallinnollista yhteistyötä myös näissä uusissa rakenteissa tullaan tarvitsemaan. Ja tuo on maakuntalain 6 pykälä, mistä nuo löytyy. No sitten kuvio, johon on yhdistetty nämä, mitä tässä aikaisemmin kävin läpi. Eli tuossa ylhäällä tuo laatikko on se, missä on ne kunnan tehtävät tällä hetkellä, kunnan tehtävät siellä tulevassa rakenteessa. Ja sitten alla kävin läpi nämä, että mitkä tulevaa maakunnan tehtävät, niin ne on täällä alalaatikossa. Ja isot punaiset nuolet molemmin puolin on erittäin olennaiset, mutta se, mikä tässä on nyt se kaikkein suuri, mitä jo nostin esille, suurin kysymysmerkki on tuo punertava laatikko tuossa välissä, yhteistyö- ja toimeenpanorakenteet. Mä toivon, että se ei ole musta laatikko, vaan että se on todella sellainen laatikko, joka hyvin saadaan avattua niin, että se luo hyvän rakenteen, voisi sanoa jonkinlaisen liiman sinne näiden laatikoiden väliin, että yhteistyö todella toimii ja että sille on edellytykset. Mitä se sitten on? Puhuttiin muun muassa tästä alueellisesta hyvinvointikertomuksesta ja muillakin tavoilla jo tästä alueellisesta toimintamalleista. Ne ei ole mitään välttämättä uusia. Meillä on olemassa ympäri Suomen erittäin hyviä toimintamalleja, jotka nyt vaan pitää ottaa käyttöön. Ja löytää sieltä ne hyvät toimintamallit, parhaat mallit, joita voidaan ottaa koko Suomeen kenties. Meillä on aivan loistavia esimerkkejä eri puolilta. En lähde erikseen mainitsemaan, että tunnistatte itse varmaan itsenne tai naapurialueita, joissa näitä on viety eteenpäin. Eli miten näitä asioita jo käytännössä on lähdetty valmistelemaan. Eli tosiaan vastuutahojen nimeämme, vastuun parien löytäminen, esimerkiksi se, että kunnissa on hyvinvointikoordinaattoreita. Alueella varmasti tarvitaan myös vastinpari, jonka kanssa sitä arkipäivän työtä voi tehdä. Toisaalta sitten ihan sen ylimmän vastuutahon nimeäminen, erilaiset ryhmät, työryhmät, verkostot, joiden pohjalta voidaan yhteistyötä tehdä. Ja toisaalta sitten tämä alueen hyvinvointikertomustyö, josta tästä puhuttiin, yhdyspintapalvelut, eli juuri ne, esimerkiksi työllisyyteen, maahanmuuttoon, lapsiperhepalveluihin liittyviä kokonaisuuksia, jos tarvitaan sitä kaikkien eri toimijoiden yhteistyötä. Maakunta ei voi yksin toimia, kunta ei voi toimia yksin, ja sinne tarvitaan myös järjestöt ja muut toimijat. Toisaalta sitten ihan siinä maakunnan hoito- ja palveluketjut, siellä tarvitaan myös niitä toimintoja, jotka jää kuntaan. Esimerkiksi liikunta tai
monia muita asioita, jotka luo niitä ihmisen hyvän elämän ja terveellisen vaihtoehtojen mahdollisuuksia yhdistettynä siihen sote-palveluihin. Ja yhteiset koulutukset, hankkeiden koordinointi ja niin edelleen. Eli nyt teitä kaikkia tarvitaan siinä, että nämä saadaan käyttöön. Eli kun nyt valmistellaan sote-uudistusta, niin siellä viedään näitä nyt siihen prosessiin mukaan. Eli näiden kautta saadaan luotua ne toimivat rakenteet. No, ihan muutama sana siitä, kun mainitsin, että valtion ohjaus tulee vahvistumaan tämän uuden lainsäädännön myötä. Tässä on nyt joitakin asioita, mitkä luo edellytyksiä sille, että hyvän ja terveydellisen ohjaustakin saadaan myös vahvemmalle pohjalle. Nämä on yleisiä ohjausrakenteita, jotka tulee tämän sote-järjestämislain myötä, mutta joihin yhtenä näkökulmana, yhtenä sisältönä hyvän ja terveydellisen tulee saada mukaan. Ja siellä on ihan luettelona vaan mainittuna se, että meille tulee neuvottelumenettelyt maakuntien kanssa. Valtakunnallisesti tullaan määrittelemään sosiaali- ja terveyspoliittiset strategiat, strategiset linjaukset ja tavoitteet, jotka on pohjana siihen ohjaukseen, jota maakuntiin suunnataan. Eli meille tulee voimakkaammin valtakunnan tasolla linjaukset siitä, mihin suuntaan palvelujärjestelmää kehitetään. Tietenkin hyvin tärkeänä tulee olemaan tuo vertailutieto, sen käyttäminen. Sitä tullaan vahvistamaan jälleen kerran THL:n puoleen tässä katsotaan. Eli erittäin tärkeä pohja koko tälle järjestelmälle on se, että koko järjestelmä tulee vahvemmin kuin nykyisin perustumaan nimenomaan siihen tiedolla johtamiseen. Eli että siellä on olemassa se tieto, jonka pohjalta voidaan arvioida, mikä on alueen väestön palvelutarpeet ja siltä pohjalta järjestää palvelut. No sitten täällä on erikseen vielä oma puheenvuoronsa tuosta maakuntien ja kuntien valtionosuuteen liitettävästä osuudesta. Siitä, se on osa tuota lakipakettia, siitä ihan muutama sana vielä myöhemmin. Maakunnan palvelustrategia ja palvelulupaus on uudet elementit, jotka tulee tähän kokonaisuuteen. Ja niiden osalta siellä myös tämä hyvän ja terveellisen yhtenä näkökulmana. Ne tulee ohjaamaan myös sitä palvelun tuotantoa. Eli ne on pohjana siinä, kun maakunnat tulee tekemään sopimuksia palvelun tuottajien kanssa. Eli nämä on kaikki tärkeitä elementtejä, joihin meidän pitää saada mukaan tämä hyvän ja terveellisen näkökulma. Ja tässä nyt sitten tuo ohjaus kuviona. Tämä nyt näyttää vähän hämähäkin seitiltä. Mutta ihan... No, siellä. Mutta ihan se muutama elementti täältä. Eli tuolla vihreällä nyt laitettu noita laatikoita, tuolla ihan ylhäällä näkyy kuntakohtaista ohjausta. Eli siellä on ensimmäisen vasemmalta on tämä maakunnan asiantuntijatukikuntiin, ja sitten toisaalta on tuo valtionosuuteen tuleva hyvän ja terveystymisen lisäosa. Eli se on sellainen, joka on tuolla laissa jo hyvin varmasti kirjattuna. Sitten näistä oransseista laatikoista, niin täällä on samalla tavalla kuin tuossa aikaisemmassa listassa, niin on nämä yhdyspintapalvelut, niistä sovitaan, miten ne järjestetään. Alempana täällä vasemmalla on maakuntakohtaiset vertailutiedot, jotka on ohjaamassa maakuntia. Toisaalta sitten tuolla oikealla puolella on maakunnan palvelustrategia, palvelulupaus ja toisaalta sitten nämä sopimukset, jotka tullaan tekemään palvelun tuottajien kanssa. Kuinka paljon sinne saadaan sitten ihan siihen rahoitukseenkin mukaan hyvän ja terveellistymistä toivottavasti saadaan, mutta katsotaan, kuinka se sitten tulee käytännössä tapahtumaan. Sitten tuossa keskellä on tuo valtio-maakuntavälinen vuorovaikutuskokonaisuus ja sitten tietenkin täällä on tämä valtion toimia, eli väestöön kohdistuvia kannustimia ja niin edelleen. Eli tässä on yritetty hahmottaa niitä paikkoja, jos me voidaan vaikuttaa tähän kokonaisuuteen. Mulla on tässä pari kuvaa noista kannustimista. Mä en käy niitä läpi, koska Timo Stoll tulee puhumaan siitä, mutta tässä ollaan myös hyppäämässä aikamoinen askel eteenpäin siinä, miten me voidaan kannusteita käyttää, eli että rahoitukseen on tulossa elementit, jotka riippuu nimenomaan siitä, kuinka kunta toimii tai kuinka maakunta itse toimii, pystyy vaikuttamaan siihen, kuinka paljon rahoitusta tulee saamaan. Eli hyppään ne yli. Ja ehkä ihan viimeisenä tässä, tämä näyttää sen jälkeen vielä yhden lyhyen, mutta tavallaan haasteena nyt teille se, eli että nyt valmistelu on menossa tuolla jo maakuntauudistusta ajatellen hyvinkin vahvasti. Näitä organisaatioita ollaan perustamassa, muutosjohtajia nimetään, valmisteluryhmiä nimetään. Nyt on se aika, kun sinne pitää saada mukaan myös hyvän ja terveydellistymisen näkökulma. Eli se on myöhäistä, jos sitä aletaan tuoda esille siinä vaiheessa, kun maakunnat aloittaa toimintansa. Maakunnat on ensi vuoden kesäkuussa jo, tämä väliaikaishallinto ollaan perustamassa, ja todella niin kuin siinä vaiheessa pitää olla hyvä kokonaiskuva. Eli nyt haaste, pallo teille, yrittäkää vaikuttaa siihen, että nämä asiat otetaan huomioon
jos ei nyt mietitä sitä, millä tavalla maakunnat ja kunnat tulee toimimaan yhteistyössä, niin se on aika vaikeaa enää myöhemmin ehkä niitä saada sinne mukaan. Tuossa on uudistuksen aikataulusta vielä, että mitä kaikkea yksityiskohtia siinä on, mutta ihan muutaman tästä vielä. Eli haaste todella siitä, että saadaan mukaan hyvin ja terveellistyminen tähän johtamiseen, eli se hyvinvointijohtaminen osaksi sitä kokonaisjohtamista. Ja erityisesti haluaisin nostaa esille tästä vielä tuon järjestöjen tehtävän yhteistyön, koska se näyttää olevan nyt se kysymysmerkki, että miten järjestöt tulee tähän kokonaisuuteen sijoittumaan jatkossa, sekä kunnan että maakunnan näkökulmasta. Ja tiedoksi ollaan järjestämässä tuossa loppuvuodessa tai ensi vuoden alkupuolella niin tällainen isompi valtakunnallinen tilaisuus yhdessä Sinikka Salon muutosjohtajan kanssa. Ja nuo alueelliset tilaisuudet alkuvuodesta ollaan järjestämässä myös yhdessä Sinikka Salon ja alueiden muutosjohtajien kanssa. Eli niistä tarkempaa tietoa on sitten myöhemmin. Ja tärkein viiva alla tietenkin THL tukee tätä koko prosessia. Kiitoksia oikein paljon. Niin kuin sanottu tuossa ihan lopussa, saamme tukea siihen, mutta tämä on meidän itse tehtävä tämä asia. Siinä on niin kuin sillä syytä tarttua toimeen. Meillä on tässä pari vai montako yleisökysymystä tulossa. Pari äänestyskysymystä vielä. Eli nyt sitten meillä on tässä, kuten huomaatte, niin luenkin ne täältä papereita. En taida. Ei, tulimme sieltä, niin saa hyvä. Kiitos. Eli nyt saatte jälleen äänestää. Kunnassani hyvinvointikoordinaattorin tehtävä on jo nyt keskushallinnossa tai muualla kuin sotessa. Vihreällä kyllä, keltaisella en tiedä, punaisella ei. Ja nyt tässä kuulin Kaunia sanoakin vieressä, että iloisesti jo vihreällä, niin haluatko tätä kommentoida? Joo, siis täytyy sanoa, että mä olin iloisesti yllättynyt, kuinka paljon vihreitä täällä on. Nyt jo on varauduttu siihen, että se asia on todella hyvä hoitaa siellä muualla kuin pelkän soten sisällä. Todella, aplodit kaikille, joilla on vihreitä. Ja muillekin, jotka suunnittelee sitä. Sitten tulee vielä toinen kysymys tähän perään, ja sen jälkeen saatte Tarulle esittää kysymyksiä. Terveyden eriarvoisuuden kaventaminen on nostettu kuntamme strategiseksi painopisteeksi. Vihreällä kyllä, keltaisella ei tiedä, punaisella ei. Ja jälleen kerran todella iloisesti yllättyneen se, että näin paljon vihreää tässäkin. Mutta tekemistä kyllä riittää osassa kunnista. Kyllä. Ja nyt yleisö, teillä ei niin, meillä on aikaa parille pikaiselle yleisökysymykselle. Jos haluatte kysyä Tarulta jotakin, niin olkaa hyvä. Täällä tässä sivussa on Tarja Pietiläinen, Puhekumppaneista. Mainitsit tuossa esityksessäsi, että järjestöjen tilanne pitää miettiä, se on pohdittavana. Mikä siinä on pohdinnan kohde? En siis ymmärrä, että miksi ei? No sillä tavalla, että siitä on herätty kysymyksiä. Siis meillähän ei mitään ratkaisuja ole tarjota ministeriössä siihen. Vaan se on enemmänkin se, että millä tavalla sitä yhteistyökuviota sovitaan alueella, miten kunnat ja järjestöt jatkossa toimii yhteistyössä tai miten maakunnassa järjestöt otetaan yhteistyökumppaniksi. Et siitä lähinnä on kysymys. Ja kyllä meillä on aika paljon tullut huolta järjestöjen puolelta esitetty siitä, että kun jotkut kunnat on nyt esimerkiksi vähentäneet toiminta-avustuksia ja miettivät, että onko jatkossa järkevää tehdä yhteistyötä järjestöjen kanssa, niin kyllä se mun mielestä on aika suuri huolenaihe. Ja, mutta niin kuin sanoin, niin me ei voida ministeriöstä sanoa, että teidän pitää tehdä yhteistyötä, vaan se täytyy tulla sieltä alueelta, löytää ne yhteistyökumppanit ja se yhteistyörakenne. Ja täytyy toivoa, että kunnissa ja maakunnissa on jatkossa myös viisautta siihen, että järjestöt on tärkeä yhteistyökumppani. Sen takia nostin sen esille, että todella niin kuin, ettei sitä unohdeta siellä alueella. Joo, tässä on hyvä. Mulle jäi vähän auki nämä maakunnan ja kuntien väliset työjakokysymykset tässä teemassa. Otetaan vaikka nämä hyvinvointikertomukset. Me tehdään alueellinen hyvinvointikertomus ja tehdään kunnissa hyvinvointikertomus. Onko ne niin kuin erilaisia, samanlaisia vai mikä niiden välinen työjako on? No
tietenkin kunnassa on se oma suunnittelu, seuranta, toimeenpanoprosessi, johon tarvitaan tietopohja ja välineet. Maakunnalla on oma suunnittelu, seuranta, toimeenpanoprosessi, johon tarvitaan myös omat välineensä. Se, että lakiin on kirjattu niin, että ne tehdään yhdessä kuntien kanssa ne alueelliset kertomukset, mutta kyllä niillä on erilainen käyttötarkoitus. Totta kai ne tukee toinen toisiaan, mutta siinä on erilainen se kokonaisuus. Ja mä luulen, että täällä ne alueet, joissa nyt on tehty tätä alueellista hyvinvointikertomusta, osaisit ehkä vielä paremmin kertoa, että mitä se konkreettisesti se ero on. Mutta erilainen käyttötarkoitus, mutta tukevat toinen toisiaan välineenä. Olisiko joku halunnut tästä muuten nyt käyttää puheenvuoron? Sellainen, missä on tehty. Maarit, ole hyvä. Ihan lyhyesti, Maarit. Kiitos. Eli Maarit Karjonen toimii täällä Pirkanmaan sairaanhoitopiirin perusterveydenhuollon yksiköstä ja koordinoin täällä Pirkanmaalla alueellista hyvinvointikertomusta. Ja meillä on nyt toinen lähtenyt justiin liikkeelle ja sen ydin on se, että kun alueen koordinaatio kattaa 24 kuntaa, niin tällä tietopohjalla muun muassa TEA-viisa, niin on katsottu, että mitkä olisi sellaisia yhteisiä alueellisia painopisteitä, joita kaikkien kuntien kanssa viedään yhteen eteenpäin. Ja kun meillä on tämä hyvinvointikoordinaattorien verkosto, niin ne tiedot siitä alueellisesta valmistelusta on samanaikaisesti mennyt sinne kuntiin, jotta kunnat pystyvät taas hyödyntämään sitä alueellista yhteistyötä siinä omissa hyvinvointikertomuksissaan. Ja ydin on se, että näistä painopisteistä, mitä meillä on siinä neljä, niin jokainen kunta löytäisi jonkun sellaisen, joka koskee heitä, eli siitä alueellisesta yhteistyöstä tulisi apua myös siihen kunnan omaan hyvinvointikertomustyöhön. Todella, että sitä työtä on tehty monella alueella jo, ja erinomainen pohja siihen, kun nyt nämä uudet maakunnat tulee tässä muodostumaan, niin silloin siellä on tietopohja olemassa jo hyvinkin suuremmalle tarpeelle varmasti vielä kuin mitä tällä hetkellä tähän alueelliseen tiedon tarpeeseen. Todella hyvä, että se työtä tehdään. Vieläkö ehditään? Okei, hyvä. Säästetään johonkin väliin vielä yleisökysymyksille tilaa, eli pitäkää mielessä.